No niin, ja täällä sitten taas käntillä jotain isoa kalaa olemme hakemassa. vedetään. Herran Jumala sentään. Herratkin on tähän kuututtu appu, mutta ei me niitä tarvitse. Siika. Siikahan se siellä! Siika! No niin, ota siika pois. Noniin. Et karu. Ei jumalauta! 2 kilon siika! 2 kilon siika! Kato. Ei jumalauta! Mulla on vaan kurmuskakko sormessa saatana ja syvä. 2 kilon siika! 2 kilon siika! Jumalauta mikä mötkö! Mutta vittu tämä... Tulkaa kahtoo! Ei vittu!